Äiti, milloin se sun työmatka oli? Tänään. Mun pitää itse asiassa alkaa nyt lähteä. Joo, ajattelitko olla kauankin poissa? Mä tuun huomenna illalla takas. Ai niin, ja mä sovin mummon kanssa, että sä menet sinne yöksi, niin laitapa sille viestiä, kun se on saattanut jo unohtaa. Niin, mummallahan on tosiaan niitä muistikatkoksia aina välillä. Ja Kasper, ethän järjestä mitään kätybileitä. Mikä käty? Keski-ikäisten äititanttojen yökyläilit vai? No hehe, onpa hauskaa. Kätyy niinku kämppä tyhjänä, etkö mukaan ikinä kuullu. Voi niitä aikoja, kun nuorena kokoonnuttiin aina kaveriporukalla, kun jollakin oli vanhemmat poissa kotoa. Äiti, nythän sä ihan kannustat mua pitää sellaset kätybileet. Niinkö, enkä mä nyt oikeesti. Moi moi. Lähes nyt taas myöhästi töistä. Ei hyvänen aika, ei sitten mitään perseilyä. No ei tietenkään. Paljon mieluummin mä menen mummon luokse kutamaan villasukkia, kun pitäisi hauskaa täällä kotona. No terve vaan kaikki tervoperseet, se on Kasper tässä. Tää ääniviesti lähtee nyt mun kaikille tutuille, paitsi äitille ja tietenkin kaikille aikuisille. Jos ketään kiinnostaa tulla vuosituhannen kuulempiin pippaloihin, niin tervetuloa, nimittäin tänään olisi täällä kämppä tyhjänä. Mainittakoon vielä, että kaikki alkoholipitoiset virvokkeet, kofeiinia sisältävät energiajuomat, tupakkatuotteet ja muut päihteet ovat kiellettyjä näissä kätybileissä. Saatat ajatella miksi? No minäpä kerron. Energiajuomien sisältämä kofeiini saattaa aiheuttaa sydämen tykytystä, vapinaa, kiihtyneisyyttä ja ärtyneisyyttä, jännittyneisyyttä ja unihäiriöitä. Energiajuomien sisältämä sokeri ja happamuus heikentävät hammasterveyttä. Tervetuloa! Se olisi nyt sitten käty. Moi! Moi, Kassu. Missä kaikki muuta? Mähän kutsuin vaikka kuin monta. Ei millään pahalla, mutta se sun kutsu tai ääniviesti, jonka lähetit, oli aika pitkä. Niin. Ehkä se sun 7 minuutin saarna jostain energiajuomien haitoista oli vähän niinku raskasta kuunneltavaa. Niin ehkä monet sit ajatteli, ettei viitti tulla tänne, jos sä jatkat täälläkin sitä nipottamista. Ai, joo mä en hoksannut tota. Mut kiva, että te tulitte. Totta kai, hani. Mikä? Joko laitetaan pärisee. Kassu, laita sitä musaa. Roope, mitä himputtia toi on? No ES, eikö sä tiiä? No tiiän, mut mähän sanoin siinä ääniviestissä, ettei sit mitään energiajuomia, kun ne on terveydelle haitallisia. Mä en sit halua olla vastuussa, jos te saatte jonkun sydänkohtauksen mun kätybileissä. No en mä jaksanut kuunnella sitä sun ääniviestiä loppuun asti. Ei se nyt haittaa, jos joskus vähän ottaa. Sun on pakko kokeilla, mitä pärinä tuntuu. En mä nyt oikein tiiä. Ihan sairaan hyvää. Mitä? Juoks säkin tota myrkkyä? Joo. Come on, maista nyt ees. Älä oo tollanen nyhverä. Tuleeko sieltä sittenkin muita? En mä usko, kun sieltä tulee varmaan se juomatilaus, jonka mä tein, mutta tuskin teille kelpaa. Wow, ai sä oot ihan tilannut jotain juomia meille. Kyllä mulle ainakin kelpaa. No siis näin sit varmaan ihan samalla tavalla pärise kuin noi teidän juomat, mutta jos kelpaa, niin ottakaa vaan. Kiitos vaan, mutta enkä mä pärjää näillä omilla. Joo, sama. Siis ei kiitos. Mut kiva kuitenkin, kun ajattelit meitä. Okei, omapa on menetyksenne. Nää on kyllä ihan sikahyviä. Tässä on vadelmaa ja metsämansikkaa ja sitten on tämmöstä jotain mehukättiä vadelmahalloa. No niin, nyt alkaa bileet. Joku koputtaa oveen. Vitsi, olikohan toi musa liian kovalla? Eikä se on naapuri. Ei meidän naapurit uskaltais tulla meille, kun ne pelkää mua. Mä närisin niille tälleen, kun mä olin pieni. Ne ei enää sen jälkeen moikannut mua. Se on mummo täällä, avaatko oven? Oi himputti, mä luulin, ettei mummolla enää muisti pelaa. Mä taisin olla väärässä. Miten se muisti tähän liittyy? No kun mun olisi pitänyt mennä mummolle siksi aikaa, kun äiti on siellä töissä, että mä järjestin vähän niinku salaa nää kätybileet. Kasper, minä kuulen sun äänen. Mikä kestää? Täällä ihmiset luulee, että minä oon joku hullu murtovaras. Ai katos mummo, mitä sä teet täällä? Niin, mitäs minä täällä? Hetkonen, nyt pääs kyllä unohtumaan. No jos sä et muista, niin ehkä se ei ollut mitään tärkeetä. Kasper, ojentaisitko sen minun laukuun siitä? Joo, totta kai. Sähän näytät niin iloiselta. Niinhän mä oonkin. Ootko sä iloinen, kun mummo jää tänne yöksi? Ei, kun mä vaan innostun, kun mä ajattelin, että sä lähdet nyt ja heti takas kotiin.
Anteeksi, en mä tarkoittanut. Mikäs tuo tölkki tuolla pöydällä on? Onko se semmoista katajanmaria vissyä? Ei aavistustakaan. Se on varmaan äitiltä jäänyt siihen. Voi pyhä sylyvi! Minä oon aina halunnut maistaa sitä, sillä on kuulemma mahtavia terveysvaikutuksia. Mä en tiedä onko se enää hyvä, kun se on seissyt siinä pöydällä aika kauan. No, miltä se katajanmarjavissy maistuu? Voi hyvänä aika, kun alkoi jotenkin sydän tykyttämään hirveän raskaasti. Mummo, siinä on sitten aika paljon kofeiinia, että etkö se saa sydänkohtausta? En tiedä, ja nyt alkoi sillä lailla kans niinku pärisemään jännästi. Ihan todella ihmeellinen olo. Voi ei, soitaks mä hätäkeskukseen? Vitsi huumoria, Kasper. Kyllähän minä nyt tiedän, että tämä on energiajuomaa. Ai jaa, mitä sä tiesit? Joskus minä hörpin näitä iltaisin, kun yritän tehdä ristisanatehtäviä ja pysyä hereillä. Onko sulla jotain kavereita täällä kylässä? No joo, tulkaa vaan esiin. Moi, mä oon Roope. Ja mä oon Sonia. Mä oon ton Kasperin tyttöystävä. Voi pyhä sylyvi, onpa hauska tavata Toope ja Ronia. Mummo, mä vaan mietin, että... Juu, minä voin lähteä kotia, etteköhän te pärjää täällä kolmistaan. Mutta tämän ES minä otan mukaan, siitä ei neuvotella. Vitsi, sun mummo oli cool, sekin oli ES. No jep. Oispa itelläkin mummo vielä elossa. Se varmaan pärisee tuolla taivaassa ja muistelee sua. Roope, vähän tilannetaju nyt, hei. Anteeksi, oli vähän tökerästi sanottu. Ei se mitään. Ehkä mäkin voisin maistaa ihan niinku pieneen hörpyn vaan. Tossa, saat kokonaan oman. Tämä maistuu vähän karkille. Alkaako tää heti pärisee? No kyllä sun pitää ottaa vähän enemmän ja sit ottaa kans joitakin minuutteja. Kasper, kato sun käsiä! Apua, mitä tapahtuu? Mun kädet ei pysy yhtään paikoilla, heitä ei yhtään kivaa. Ei se haittaa, se on vaan energiaa. Nyt sä voit tanssia riehua oikein kunnolla. Mä oon kyllä ihan sika pettynyt itteeni. Mun ainut tavoite elämässä on ollut, että musta ei tuu ees jonne ja tässä sitä nyt ollaan. Kassu, ei nyt pari hörppyä tee susta jonneen. Muistatteko te mitä mä sanoin siinä ääniviestissä tän terveyshaitoista? Me ei edelleenkään kuunneltu sitä sun viestiä. Älä oo tollanen ilonpilaaja. Okei, mutta on sit mun ensimmäinen ja viimeinen energy drink. Roope, mitä sä teet sillä mun äitin koneella? Mulla on lanit käynnissä, mä pelaan forttiin. Ei, hyvää päivää. Pelaa vaan ihan rauhassa. Me tanssitaan Sonian kanssa nyt hitaita. I lose my breath when